Päivää, mother. En huomannut, että oli raikasta kesäpäivää vai kuinka? Onks nyt torstai vai keskiviikko? Mä oon aina luottanut, tietsä, kesän tulleen No ei. jäätäviin tuotteisiin, kuten jäätelö. Ja yksi erityinen jäätelö, mikä mulla on ollut aina lähellä sydäntä, on toi jäätelöpatukka. Ja tänään mä ajattelin, että nyt pistetään elämä risaiseksi. Mä lähden Hyvinkään Lidl. Ja ostan sieltä Snickers! Nine. Not 6, but 9 pack. Ja kuinkas kävikään? Ajoin nimittäin 9 kilometriä. Tuotteet, jotka ostin. Leipää. Ketsuppia. 2 kappaletta Instant King Lee. Sitten saavuttuani pakastealtaalle löytyi Euroshopper Energy Drink. Ajoin ja en saanut mun jäätelöitä. Onks enää mitään järkeä missään? Maisjäätelöpatukat 3. Näitä ei voi edes... Äiti! Kuus,